vaan kaikille ja nyt mä kuvaan nyt näin, koska joo. Joo, mutta nyt mä teen pienen ilmoitusasian ja tää video on yksin. Ja mä otin vaan jonkun petsin tähän nyt. Ja sit kun mä saan ton 40 tilaajaa, niin sitten saisitte niinku päättää mulle esimerkiksi jotakin videoita, mitä mä tekisin. Ja mä en kyllä tiedä, koska mä en oo mikään paras näitä videoita tekemään, niin koska joo, siis niistä videoista, että te saatte päättää mulle ihan minkä vaan videon, että pieni ilmoitusasia tästä niin, ja sitten ei mitään kummosempaa, kun vaan toi mun kuvake tosta vaihtuu. Ja nimeä mä en vaihda, mutta kuvan vaihdan. Siis jonkun Pet Shop-kuvan tai tämmöisen vastaavan. Ja kynnet on kyllä vähän huonot, pahoittelen. Mut mä laitoin pehmolelun tohon vasten ja nyt se kaatui. Mut nää valostukset on aika huonoja. Mutta sitten se oli vaan pieni ilmoitusasia ja kohta mä teen taas uuden videon, joten moikka! Ja toivottavasti tykkäsitte ja omistakaa painaa tilaa nappia ja kiitos kun katsoit ja moi moi!